Heipä hei teille kaikille, se on Demolishes täällä ja nyt huomaatte, että screenillä on Half-Life ja joo, eli tää video on Half-Life-video ja mä ajattelin aloittaa tekemään mun kanavalle Half-Life Walkthrough ja ihan kahdesta syystä, ainakin kahdesta syystä, että no mä tykkään tästä pelistä tietenkin ja suomalaisia Half-Life-videoita ei näy ole kauhean paljon YouTubessa, joten mä ajattelin korjata tämän asian, tai no ei korjata, mutta että olisi yksi suomalainen kanava lisää, joka tekee Half-Life-videoita. Ja joo, eli siis tää tarinan niin kuin läpäisy. Ja mä en ole nyt ihan 100% varma, että niin kuin, mä en tiedä kuinka aktiivisesti mä aion tehdä näitä Half-Life-videoita, mutta se nähdään sitten. Tässä videossa läpäsen noi chapterit 1 ja 2, eli Black Mesa Inbound ja Anomalous Materials. Eli mennään vaan suoraan, ei mennä tuohon training roomiin, mennään vaan suoraan peliin ja mä pelaan mediumilla. Good morning and welcome to the Black Mesa Transit System. This automated train is provided for the security and convenience of the Black Mesa Research Facility personnel. The time is 8:47 a.m. Current topside temperature is 93 degrees, with an estimated high of 105. The Black Mesa compound is maintained at a pleasant 68 degrees at all times. This train is inbound from level 3 dormitories to Sector C test labs and control facilities. If your intended destination is a high security area beyond Sector C, you will need to return to the central transit hub in Area 9 and board a high security train. If you have not yet submitted your identity to the retinal clearance system, you must report to Black Mesa personnel for processing before you will be permitted into the high security branch of the transit system. Due to the high toxicity of material routinely handled in the Black Mesa compound, no smoking, eating, or drinking are permitted within the Black Mesa transit system. Please keep your limbs inside the train at all times. Do not attempt to open the doors until the train has come to a complete halt at the station platform. In the event of an emergency, passengers are to remain seated and await further instruction. If it is necessary to exit the train, disabled personnel should be evacuated first. Please stay away from electrified rails and proceed to an emergency station until assistance arrives. Mesa Hazard Course Decathlon will commence this evening at 1900 hours in the Level 3 facility. The semi-finals for high security personnel will be announced in a separate secure access transmission. Remember, more lives than your own may depend on your fitness. Do you have a friend or relative who would make a valuable addition to the Black Mesa team? Immediate openings are available in the areas of materials handling and low clearance security. Please contact Black Mesa personnel for further information. If you have an associate with the background in the areas of theoretical physics, biotech,
the research facility is an equal opportunity employer. A reminder to all Black Mesa personnel. Regular radiation and biohazard screenings are a requirement of continued employment in the Black Mesa Research Facility. Missing a scheduled urinalysis or radiation checkup is grounds for immediate termination. If you feel you have been exposed to radioactive or other hazardous materials in the course of your duties, contact your radiation safety officer immediately. Work safe. Work smart. Your future depends on it. Now arriving at Sector C test labs and control facilities. No niin, nyt on tämä juna saapunut tänne Black Mesa-keskukseen. Please stand back from the automated door and wait for the security officer to verify your identity. Niin, sieltä tulee. If you're exiting the train, be sure to check your area for personal belongings. Thank you, and have a very safe and productive day. Good morning, Mr. Freeman. Looks like you're running late. No niin, ollaan myöhässä töistä. Sehän menee hyvin. Niin, Anomalous Materials, eli tää on se, toi äskinen, aika kovat nää äänet, toi äskinen oli Black Mesa Inbound, eli tota, ihan vaan se alku cutscene, tai siis. Hey Mr. Freeman, I had a bunch of messages for you, but we had a system crash about 20 minutes ago, and I'm still trying to find my files. Just one of those days, I guess. They were having some problems down in the test chamber too, but I think that's all straightened out. They told me to make sure you headed down there as soon as you got into your hazard suit. Ja tässä on näköjään blue screen myös tuossa. Täällä tota ihan alkuhuoneessa, niin täällä on hauska juttu. Sä voit räplätä tätä tietokonetta. Täällä on myös toinen juttu, nimittäin että sä voit painaa täällä hälytystä. Mä voin tehdä sen ihan vaan videota varten. Sorry. Piti tehdä video varten. No niin. Eli nyt olisi objektiivina löytää. Hope those containment parameters are still nominal. Hakee toi se HEV suit, HEV puku, eli se, joka suojaa kaikilta jutuilta. Täällä on vaan tämmönen huone, johon ei tarvi mennä. It's good to see you. Hyvä nähdä sua myös. The sample was just delivered to the test chamber. Big day today, Freeman. Good morning, Gordon. Aamua, ei kun siis huomenta, vaikka ei olekaan aamu nyt. Joo, ja tää tulee olemaan niinku yksi niistä niinku, tieteilijämodeleista, ja se näyttää ihan Einsteinilta, jos tää nyt pysyisi paikallaan. Noin, nyt se pysyy vähän paikallaan. No niin, mennään tänne kafeteriaan, ja täällä on myös hauska juttu, jota voi tehdä, eli voi räplätä tätä mikroa, ja sit voi räjäyttää ton... Hello. Se vaan hakkaa tota niinku hello. Joo, niin. That's odd. My god, what are you doing? Joo, toi on aika hauska juttu, jonka voi tehdä.
Joo, tästä tulee soodaa ja tää ei edes käytä sitä. Logiikat. Joo, no niin. Täältä saadaan... Greetings. Hei. Päivää. As I expected, why do we all have to wear these ridiculous ties? Mun mielestä se näyttää ihan hienolta. Joo, This all looks nominal. Joo, siellä on pari tyyppiä vessassa. Tuossa on Super Mario 64 vessapaperia. Ja tän voi itse asiassa laittaa päälle. Joo, näitä tullaan käyttämään tulevaisuudessa Hev-pukua varten. Sä sanoit ton jo, Mr. Einstein. Joo, ja täällä on joku vauvakuva. Ja sit täällä on jo pari kirjaa ja... Blablabla. No niin, aika ottaa Hev-puku. Se on hieno. I wonder if I should run that test again. Why do we Hyvä musiikki soi taustalla. Hello there. No niin, siitä saatiin vähän Hev-pukun poweria ja nyt jammaillaan tähän eeppisen musiikkiin. Going soft on that ethics. Hetkonen, mä menen väärään suuntaan. Menin vaan takas sinne. Eiku hetkonen? Eiku niin joo, ei, tässä pitikin mennä takas, joo. Mä en oo mikään kauhean niinku veteraani tähän Half-Lifeen, että mä en tiedä niin paljon juttuja, mutta mä oon kuitenkin läpässyt tän kerran, niin... Ups, taas väärä suunta. Tänne piti mennä. Siellä on G-Man. Ton tyypin nimi tuossa puvussa on G-Man, ja se on sellainen mystinen henkilö, joka välillä näkyy vaan ikkunoista, ja nyt se katsoo meitä. Näkyy vaan välillä. Sieltä kuuluu niinku muffled puhetta. Ai niin, täällä on myös juttu, täällä on Periodic Table of Elements, paitsi siinä on vaan jotain ihmekirjaimia. Niin täällä voi myös laittaa valot pois. My God, what are you doing? Mä tykkään tosta, mitä toi sanoi, että my God, what are you doing? Nyt se ei vaan välitä enää. Joo. You got the wrong airlock, Mr. Freeman. You know I can't let you through here. What? Can we do this later? Mitä vitsi? What? Okay, siis... Sorry, you got the wrong airlock, Mr. Freeman. You know I can't let you through here. Tän pitäis, niinku, kun mä otin sen Hev-puvun, niin nyt tässä pitäis päästä. What? Mä en nyt taju, onks tää joku bugi tai jotain? Vai meniks mä väärään paikkaan? Toivottavasti mä en mennyt väärään paikkaan. Hetkonen, täällä on se alkupaikka. Mitäs skipat? Ai joo, mä menin väärään paikkaan. Mutta hetkonen. Mitä varten toi toinen paikka sit on? Hidden my glasses again. Well, right on through, sir. Looks like you're in the barrel today. No niin, tää on se paikka. Mä jotenkin unohin vaan ton. Ai pff, mä luulin, että ne avautuu niinku. Mun piti mennä vaan lähemmäksi.
Niin tässä on hissi, joka olisi tarkoitus ottaa, mutta nämä on oikeastaan nopeammat nämä tikkaat, jos painaa... Hirveä on kova ääni. Niin nämä on oikeastaan nopeammat, kun painaa W:tä. Juu. Niin nopeampi kuin painaa W:tä ja niinku A:ta tai D:tä, eli sivun nappulaa niinku yhtä aikaa. Ah, Gordon, here you are. We just sent the sample down to the test chamber. We've boosted the anti-mass spectrometer to 105%. Bit of a gamble, but we need the extra resolution. The administrator is very concerned that we get a conclusive analysis of today's sample. I gather they went to some lengths to get it. They're waiting for you, Gordon, in the test chamber. It's about to go critical. What the hell is going on with our equipment? It wasn't meant to do this in the first place. Oho! Mä en muistanut, että tossa tippu noita juttuja. Täällä tapahtui joku ihme juttu. Tää hissi, niin tän hissin mä otan, koska tässä ei oo mitään tikkaita. Laitan itseasiassa vähän hiljemmalle äänet. No niin, nyt on vähän hiljemmalle äänet. Okei. Okay. Hello. I'm afraid we'll be deviating a bit from standard analysis procedures today, Gordon. Yes, but with good reason. This is a rare opportunity for us. This is the purest sample we've seen yet. Potentially the most unstable. Now, if you follow standard insertion procedures, everything will be fine. I don't know how you can say that, although I will admit that the possibility of a resonance cascade scenario is extremely unlikely. Gordon doesn't need to hear all this. He's a highly trained professional. We've assured the administrator that nothing will go wrong. Yes, you're right. Gordon, we have complete confidence in you. Well, go ahead. Let's let him in now. Joo, mä oon löytänyt tällaisen trikin, että jos menee tohon ihmeen kynnykselle ja sit hyppää, niin sit voi hypätä tän päälle. Laita itseasiassa, nyt se on liian hiljaisella. Ai joo, se ei pystynyt tulla siihen, kun mä olin siinä. Joo, tässä pelissä on tosiaan taskulamppu, joka aktivoituu F-llä, niin sitä voi käyttää. Mut se power menee sitten pois vähän ajan jälkeen, jos pitää sitä koko ajan. No niin. Testing. Everything seems to be in order. Specimen will be delivered to you in a few moments. If you would be so good as to climb up and start the rotors, we can bring the anti-mass spectrometer to 80% and hold it there until the carrier arrives. No niin, nyt alkaa tää kokeellinen experiment, mikä se olikaan se sana, koe. Kokeellinen koe. We'll take it from here. Power to stage 1 emitters in 3, 2, 1. I'm seeing predictable phase arrays. Stage 2 emitters activating. Gordon, we cannot
measures to 1 or 5%. It's probably not a problem. Probably, but I'm showing a small discrepancy in... Well, no, it's well within acceptable bounds. Sustaining signals. I've just been informed that the sample is ready, Gordon. It should be coming up to you any moment now. Look to the delivery system for your investment. Oho, mä otin vähän folda, mä kiitos. No niin. Nyt työnnetään tää juttu tohon, tää krystalli tohon. Mikä ikinä siinä voiskaan mennä pieleen? No niin. Eli siinä meni pikkasen pieleen toi koe ja... Joo, eli tää Unforeseen Consequences alkoi, eli se tarkoittaa, että tää chapter on seuraavaa videota varten, mutta joo. Toivottavasti piditte tästä. Jättäkää kommentti, että onks tää hyvä idea tää Half-Life Walkthrough ja joo. Nähdään ensi videossa, oli se sitten Half-Life tai joku muu video. Moikka!